Terve. Se on jo ilta aika pitkällä, aurinko painuu tuonne kuusikon taakse. Nyt tätä kuula-arvoa, mikä mulla on tuossa lattialla. Että varmasti arvo. Sitä tarvittaa järvellä. Olisiko se uusi perämoottori, 15 hepponen? Ei ole perämoottori. Joo. Piti tulla ihan tänne, nyt viilen ilma aika hurjasti ja piti tulla tänne ihan sisälle tuosta. Mulla on tuossa letku. Letku tullut tänne, niin tulin tänne. Peruna taittaa kasvua varsikko. En ole kyllä kahtona. Ei ole vielä tullut otettua, että miten se menestyy. Mutta kyllä se sitten, kun kukkia alkaa olla, niin sitten se on niin kuin alkaa saa perunoita. Tuohon minä panin tuon kaupasta ostetun ruohosipulin, niin siitä saa napsia aina tiellä. Salaattia kun ottaa ja täällä istuisi ja täällä kasvihuoneella, niin sopi napsia. Aina noita näitä ruohosipuleita. Noin. Nämä on hyviä. Joo. Nyt se satoo vähän, mutta ei oikein tarpeeksi sipulille ja herneille. No perunaa ei tarvitse paljon kostaa. Kosteutta, että se kasvaa. Tietysti jos hyvin kuivaksi vannu, niin eihän se sitten. Joo, nyt mulla on tässä tämmönen. Sitä tarvittaa järvellä. Tämmönen pikakivääri. Siellä on tuolla tuommoisia reikiä. Sieltä sitä tullut. Vettä. Joo, tämä on ei ole sponsoroitu tämä. Nämä maksoi ihan täyden hinnan tästä 99 €. Mitenhän tämä pelovaa tämä näin tämmönen mikäs tuolla on? Sinne jostain tarttunut tuon mopon pesimästä tällä. Hyvin kyllä mokoma toimii. Eikä kulunut akku paljon mitään mopon pesussa. Ja sopiva tuo. Sittenhän sopi niin kuin imu putket, että järvestä sopi. Ja mä ajattelin, että katiskoita pesisi tällä. Mitenhän onnistuu? Se olisi huomenna hyvä ilma, niin lähdetään kokeilemaan, miten katiskoiden pesu on. Tuntuu tulevan vettä ihan riittävästi, ainakin tuli mopon pessuun riittävästi. Ja tällä, minä kun liitin tuon tuohon kokkeellapas. Siinä jossain oli, että saisi tällä kasteltuakin hyvin. Mitenkin tämä onnistuisi tämä. Otto kameratelin. Mitäs tuohon sattuu? No nyt se näin. Tullako sinne vettä? Se on se voisi tulla vettä. Se on nyt tuolla suuttimella tuolla. Pannaanpas tuo tuonne. Nyt se on sillä. Nyt olisi sillä. Niin siinä ohjeessa se oli, että tällä voisi kastellakin.
kasvia. Aika kätevä, ei tule liikkoa vettä. On salaatti kasvanaa hyvin. Otettiin, keräsin just tuota tomaattia, tältä syötäänkö. Tästä tullaan sopivasti tälleen kasvilla. Koitellaan vasta tätä. Tätä selittelä tälleen kasvella, että totta katiskohenpesussa olla hyvä. No. Ei yhdellä kälveen, no on. Niin tässä on sitten, että suvuttimeen sopi sille. Oliko se muuten nyt sille? On se sillä normaali suihku. Ihan hyvä. Ainakin tälleen. Siinä on sitä imuletku, että tämä jos ottaisi niitä vähän kalliimpia, niin se ottaisi ihan pätevä vehe olla. 20 kiloa, kun se sopi tuo aikaisiksi. Vai 22. Ja jos se nyt rupeaa kestämään, niin pitää ostaa toinen akku, 19 euroa maksaa akku. Ja sitten se puolta isompi akku maksaa 39 euroa. Joo. Annapas lämpi. Alkaa viileitä olla ihan tuolla ulkona. Joo, sattuis huomenna olemaan. Huomenna olemaan hyvä ilma, niin käytäis kokkelemassa, voiko sillä katiskoita tuolla opesta. Siihen se on kätevä, kun ei jää sitä venettä. En muistanut ostaa sitä pesuainetta, venneen pesuainetta, kun kävin tuolla. Mulla on jotain, että tuolla on niin, mutta muistan ostaa oikeata venneen pesuainetta. Niin venneen pesussa se voi olla tuo hyvä. Niin käydäpäs huomenna. Tuosta kerättiin salaattia just, niin se oli vähän pitempiäkin tuossa jo. Niin huomenna kun olisi hyvä ilma, yli huomenna on ainakin hyvä ilma, että käy vaan kokkelemassa konetta, että voiko sillä pestä katiskoita. Mopo oli hyvä pestä kyllä. Joo. Nyt on muuten Perttivaari tullut takaisin tupettamaan. Se oli muutaman vuoden tauolla. Silloin kun se Pirttivaari tupetti ja me kulettiin suurin piirtein samaa vauhtia, nousi tilaa ja määrät. Oliko jotta mulla Emmillä, kun Pirttivaari sitten sanoi yhden kerran, että hän lopettaa jostakin syystä. Se lopetti sitten sen tupettamisen ja minä silloin jo ajattelin mielestä, että nyt menetettää hyvää tupettajaa, kun lopetti. Ja se nyt aloittanut uudelleen ja tehnyt muutamia videoita minä jo olen kahtonut sen, on se nyt muutaman viikon tehnyt niitä. Osaa hyvin kuvata ja tekee hyviä videoita, että on se jo noussut taas, että 1000 kieppeillä varmaan on jo tilloja, että entisiä tilloja varmaan tullut ja uusiakin. Pirttivaari tekee yltä pohjoisesta Inarista niitä videoita ja varmaan muualtakin sitä ympäristöstä sitten. Ja joo, kannattaa käydä kahtomassa. Sitten olisiko se pari vuotta ollut, kun se lopetti? 2-3 vuotta.
lopetti tuota ja nyt se on samalla nimellä se kanava Pirttivaari kuin ennen. Joo. Otin kameran kuitenkin mukaan, kun läksin kokeilemaan tuota konetta. Tuo halavimia, mitä on saatavana, mutta jos tuommoisen uhrois pari 300, niin voisi olla hyvinkin pätevä. Ja niillä saa jo sitten kovaan paineen niillä paremmilla. Paremmilla vehkeillä tuo 99€. Siinä on sitten tuo pesuainepullo tullut sammaan. Sammaan tuota, noissa ja harjat ja mitä siinä on niitä. Saattaa se enempi henkimaailman vaihe olla, mutta pitää nyt kokeilla. Ei sitä nyt paljon tulekaan sillä käyttää. Siinä on sitten tuo sopi useimmille sumutusleveydelle tuo. Voisi olla kalan putsussa hyvä, että sillä putsoisi sitten lopuksi ne kalat. Kyllä. Joo, minäpä pistän tämän videon aikani kuluksi tuossa toissa talvena halkaisi tuosta tuon lasi. Minä panin siihen sikahleksiä, mutta hyvin on kesti. Hyvin kesti tämä katto, vaikka en ottanut pois talvella noita lumia. Joo, kiitoksia kun oli jo tuossa koikkea tässä. Koitellaan sitä lähettää kahtomatta, tekkäkö sillä mitään tuolla, johon minä sen varsinaisesti ostin, että venneen ja katiskohenpesu ja tuolla, missä ei ole sitten tuota virtoja vettä. Sen pitäisi immeä järvestä. Joo, kiitoksia.